Tervetuloa katsomaan Neria Guard infuusiosetin opastusvideota. Aluksi pese kätesi ja valitse terveydenhuollon ammattilaisen suosituksen mukainen pistoskohta. Puhdista pistoskohta ja anna sen kuivua. Avaa pakkaus ja ota sisältö esille. Poista suojapaperi tarran päältä ja poista varmistin puristamalla hieman sen sivuista ja vedä varmistin suoraan pois. Laita asetin ihoa vasten ja paina punaista aktivointinappia. Asetuslaite palautuu automaattisesti asetuskohdasta. Paina sormella kiinnitysteippi iholle. Yhdistä letkupumppuun. Poista valkoinen suojus ja täytä letkulääkkeellä pumpun valmistajan ohjeiden mukaisesti. Varmista, ettei letkussa ole ilmaa. Yhdistä letku pistoskohtaan. Nyt näet, miten irroitat ja yhdistät letkun uudelleen. Kiitos, että katsoit tämän filmin.